Yhdysvalloissa runsaat jouluvalot kuuluvat juhlakauteen. Amerikkalaiset kuluttavat jouluajan koristeluun jopa $8 miljardia. Kirjeenvaihtajamme Olli-Pekka Sulasma vieraili Keskilännessä, missä jouluvalot ovat suorastaan taitolaji. Jouluvalojen runsaus on taas syttynyt valaisemaan amerikkalaislähiöitä talven pimeyteen. Mutta on olemassa jouluvaloja ja jouluvaloja. Joy to the world and welcome to the Sanderson family Christmas. Dave Sanderson on vienyt jouluvaloperinteen askeleen pidemmälle. Hänen valoshowtaan säästää myös musiikki. I actually started a long time ago with one bush, and then each year we added to it, and finally a year ago we decided to computerize it. 40,000 lights, and this is it this year. May your heart be filled with joy. Oman etupihan jouluvalospektaakkelista on tälle mainostoimiston johtajalle tullut ympärivuotinen harrastus. During the year we spent a lot of time building different pieces and working on the programming. And then at Halloween, at 31st of October, we start putting things out in the yard and we get everything done. And my son-in-law help me. Homma toimii niin, että Davilla on käytössään mikrolähetin ja korttelin alueella toimiva radiotaajuus. Spektaakkelia tullaan katsomaan autoilla, radio väännetään päälle ja musiikkitehosteet kuuluvat sitten autoradion kautta. My granddaughter and I were just driving around looking at the lights, and we decided we saw this last year and was going to come buy it again this year. So what do you think about this? I love it. I think it's great. It's really cool how all the technology kind of works together. It makes it really pretty. The visitors love it. The kids, they look and they're excited and laughing and having fun, and they also are touched by it. It's just all about Christmas. He's got a lot of it put together really well to tell a story. Dave sanoo, että tämä jouluvalospektaakkeli on hänelle maailmassa lähes ainoa pyyteetön asia. Hän sanoo oman palkkionsa olevan siinä, kun näkee valojen tuottavan hyvää mieltä toisille. Hauska joulua!